Tervetuloa suojelupoliisin päällikkö Antti Pelttari. Kiitos. Venäjän sota Ukrainassa, hyökkäyssota on jatkunut jo kuukauden, huomenna tulee kuukausi. Ja Euroopan ja Suomen turvallisuustilanne on muuttunut dramaattisesti. Mutta miten se on muuttunut supon näkökulmasta katsottuna? No kyllä nyt varmasti on käynnissä ehkä suurin murros Suomen kansallisessa turvallisuudessa toisen maailmansodan jälkeen. Me nyt olemme vielä keskellä kriisiä ja me tiedämme mitä seurauksia tässä on, mutta kyllä tämä näitä mannerlaattoja järkyttää myös Suomen osalta. Puhutaan kohta siitä, että miten tarkemmin, mutta mikä sinua henkilökohtaisesti itseäsi tällä hetkellä ammattisi ja asemasi puolesta huolestuttaa eniten? No ehkä tässä virassa ei kannata siihen huolestuneisuuteen keskittyä, vaan siihen työn tekemiseen. Eli nyt pyrin, ja me kaikki supossa nyt pyrimme sitten tekemään sitä tehtäväämme, palvelemaan valtionjohtoa tiedustelutiedolla ja tekemään arvioita ja myöskin auttamaan tässä varautumisessa. No, miten tämä dramaattisesti muuttunut turvallisuustilanne on sitten vaikuttanut ja tulee vaikuttamaan teidän työskentelyynne, jotta voitte toimia noin niin kuin äsken kuvasit? No onneksi Suomessa on tässä mielessä hyvä tilanne siltä kannalta, että me emme koskaan tätä turvallisuutta ja varautumista ole unohtaneet. Tietenkin tämä on näkyvä tämä sotilaallinen varautuminen, mutta myöskin tällä kansallisen turvallisuuden puolella on erittäin hyvä asia nyt, että meillä on tiedustelulainsäädäntö 3 vuotta ollut voimassa, joka antaa meille paljon paremmat mahdollisuudet tehdä työtämme. Tietenkin nyt tässä tilanteessa me olemme pieni viranomainen, eli kyllä kaikilla on kädet täynnä töitä ja toivottavasti tähänkin pystytään tätäkin vähän parantamaan. Mutta verrattuna aika moneen muuhun maahan meidän lähtötilanteemme on hyvä, mutta tämä ei tietenkään tarkoita sitä, että nyt tässä siitä voisimme tuudittautua siihen, että kyllä me tässä pärjäämme, vaan kyllä kaikkien on todellakin oltava hereillä. Niin, kyllä. Niin kuin tässä on nähty, niin tiedustelutiedollahan tässä on nyt ihan olennainen merkitys ja kasvava merkitys. Ja muun muassa USA:n presidentti Biden nojasi tiedustelutietoihin ja varoitti Venäjän suunnittelevan kyberhyökkäystä Yhdysvaltoja vastaan kostona näihin koviin talouspakotteihin. Ja itse asiassa varoitit tästä samasta asiasta jo vuosi sitten. Sanoit, että Venäjä ja Kiinan kaltaiset autoratiiviset maat yrittävät päästä kiinni Suomen kriittiseen infrastruktuuriin. Niin mikä tämä tilanne nyt on ja voitko tarkentaa että miltä tämä nyt näyttää? Ehkä jos lähdetään siitä Yhdysvaltain tiedustelutiedosta, niin tämähän on ollut täysin poikkeuksellista, että he olivat näin avoimesti ihan sillä todella kovalla tiedustelutiedolla julkisuuteen. Niin silloin kun sota ennen sotaa jo marraskuusta lähtien. Sehän ei kyennyt estämään Venäjän hyökkäystä, mutta varmaan se auttoi nyt vaikka länttä valmistautumaan näihin pakotteisiin, jotka ovat todellakin laajuudessaan ja kovuudessaan varmasti yllättäneet Venäjän. Jos puhutaan Suomen tilanteesta, tässä kyber- ja muu tällainen hybridivaikuttaminen, valtiollinen vaikuttaminen, niin tällä hetkellä meidän tilanne on rauhallinen. Se johtuu siitä, että Venäjällä kaikki voimavarat on nyt kiinni Ukrainassa ja osin omassa tilanteessa Venäjän sisällä. Eli tällä hetkellä on rauhallista niin kyberin rintamalla kuin tällä vaikuttamisen rintamalla, mutta tosiaan tämä tilanne voi valitettavasti muuttua. No, jos tämä tilanne muuttuisi, mehän tiedämme, että Venäjä on hyvin kykeneväinen tällaisiin iskuihin, niin mitä konkreettisesti, mitä tällaiset kyberiskut meidän infrastruktuuriin voisivat tarkoittaa? No nyt on näkynyt tällaisia palvelunestohyökkäyksiä, jotka ovat niin kuin näkyviä ja jopa haittaavat toimintaa, mutta ne eivät ole siinä mielessä vaarallisia, että ne eivät tuhoa mitään. Ne ovat vain niin kuin ruuhkauttavat palveluita ja estävät niiden toiminnan. Mistä palvelunestohyökkäyksistä puhut? No nythän on näkynyt Suomessakin ja niiden taustaa nyt emme tiedä, oli tiettyjen pankkeihin osalta ja näitähän on muuallakin maailmassa ollut tietenkin aikaisemminkin. Niin siis puhut esimerkiksi Nordean palvelunestohyökkäys, 1,5 päivää, oli aika pitkä. Ja se oli kyllä, mutta sillä ei kuitenkaan pystytty tuhoamaan mitään. Se pystyi estämään tämän palvelun käytön. Mutta se, mistä me olemme puhunut aikaisemminkin, että jos puhutaan valtiollisista toimijoista, niin heillä voi olla kyky. Ja he ovat niin kuin varmaan pyrkineet kartoittamaan tällaisia haavoittuvuuksia. Ja totta kai niin nyt kaikkien, ja uskon, että kaikki ovat nyt hereillä, jotta nyt kaikki toimijat tekevät kaikkensa, jotta kaikki päivitykset ja kaikki muut kyberturvallisuustoimet ovat varmasti ajan tasalla. Eli nyt kaikkien on todellakin oltava hereillä. No, puhutaan nyt vielä tästä meidän tärkeästä infrastruktuuristamme, niin minkälaisia muita hyökkäyksiä voisi sitten olla?
No tämähän nyt tietenkin tämä maailma on tänä päivänä monimutkainen, eli se miten meidän yhteiskunta toimii, niin kuin puhutaan vaikka jo energiasta, puhutaan tietoliikenteestä, rahoituksesta, kaikki on verkon varassa. Eli sen takia, ja oikeastaan Suomessakin se on enimmäkseen yksityisten tahojen omistamaa se verkko. Eli tavallaan tämä kokonaisuus on monimutkainen ja siinä voi löytyä yllättäviä haavoittuvuuksia. Onneksi nyt jo tähänkin ollaan herätty kansainvälisten esimerkkien myötä, vaikkapa niin, että osataan ajatella myöskin jotakin alihankkijoiden kautta tulevia kyberhyökkäyksiä tai muuta. Mutta tässä ei ole mitään tällaista hopealuotia, että ei ole sellaista niin kuin puolustusta, mikä voitaisiin valtion toimesta järjestää, vaan tässä vaaditaan jokaiselta toimijalta, jolla on palanen tästä kriittisestä infrasta halussaan tai ylläpidossa, niin sitä valppautta ja varautumista. Mutta annatko tässä ikään kuin vakavan varoituksen sille, että nyt pitää todella kiinnittää huomiota? Kyllä. Ja tosiaan tämä on se tilanne, että jos Suomessa nyt on rauhallista, mutta jos tilanne Suomenkin suunnalla menee pahemmaksi, niin tällaisetkään niin kuin vakavat kybertapahtumat eivät ole poissuljettuja. No olisiko se mahdollista, että esimerkiksi koko meidän älyliikenneverkko kaatuisi tai sähköverkosto kaatuisi? No en tietenkään halua mitenkään tällaisia niin kuin skenaarioita. Sen vain totean, että tosiaan me olemme hyvin tässä digitaalisessa ajassa. Tämä on hyvin monimutkainen. Onneksi nämä kaikki järjestelmät ovat kuitenkin varsin hyvin hajautettuja. Ja sinänsä Suomessa on hyvä tilanne, että tässäkin suhteessa niin kuin ollaan kuitenkin oltu aika hyvin ajan tasalla, eikä kyberturvallisuutta mitenkään laajassa mitassa ole laiminlyöty. Mutta tosiaan nyt aina voidaan tehdä paremmin. No mihin tässä nyt kannattaisi sitten kiinnittää huomiota, jos halutaan tehdä vielä paremmin? No tosiaan varmistetaan niitä järjestelmiä ja tosiaan tässä on paljon sitä ihan tällaista päivittäistä työtä, että varmistetaan, että kaikki tietojärjestelmät varmasti on ne kaikki päivitykset ajan tasalla, koska jos ne jäävät tekemättä, sinne luodaan haavoittuvuuksia, joita sitten voidaan käyttää hyväksi, vaikkapa sitten kybervakoilun pahimmassa tapauksessa. Eli tämä on niin kuin hyvin arkista toimintaa, mutta tosiaan nyt tällä hetkellä se on kriittisen tärkeää meidän yhteiskunnan toimivuuden kannalta. Ja myös yritysten ilmeisesti kannattaa olla valppaana. Kyllä, koska tosiaan tietenkin oman toimintansa kannalta myöskin, mutta sitten tämä, niin kuin mainitsin, tämä meidän yhteiskunta toimii pitkälti yksityisten yritysten tarjoamien palveluiden ja järjestelmien varassa. No esimerkiksi tämä Nordea-esimerkki 1,5 päivää palveluestohyökkäys, niin on se nyt hankala, jos ihminen ei pääse siis omalle pankkitililleen 1,5 päivää, jos tilanne jatkuisi pitempään. Niin mistä me tiedämmekö koskaan, että ketkä siellä on sitten ollut takana? No tällaista on tietenkin hankalaa, koska siinähän voi olla taustalla tämä on aika yksinkertainen tapa hyökätä, että se ei ole tosiaan mikään monimutkainen ja sellaisia ilmeisesti tällaisia palveluita voi suurin piirtein ostaa tuolta verkosta. Mutta tosiaan tämä nyt täytyy olla varautuna sitten muunkinlaiseen toimintaan, vaikka tosiaan korostan sitä, että tällä hetkellä tilanne on rauhallinen. Mitä tarkoitat muunlaisella toiminnalla? No siihen, mikä viittasi jo aikaisemmin tällaista niin kuin vakavampaa kybertoimintaa, mitä Suomestakin on esimerkkejä. Nyt tämä eduskunnan kybervakoilutapaus ja sitten Ukrainasta tai muualta maailmasta löytyy lukuisa määrä esimerkkejä sitten tällaista valtiollisesta vakavasta toiminnasta. No vähän aikaa sitten oli myös tuolla meidän itärajalla GSP-häirintää, esti lentoja. Mitä tiedät tästä? No se on nyt enemmän sotilastiedustelun asia, mutta siinähän jonnekin julkisesta lähteestä voi päätellä, että siinä saattaa olla tällaista niin kuin tietynlaista sivuosumaa tänne Suomen suuntaan. Mitä tarkoittaa sivuosuma Suomen suuntaan? No se, että siinä oli jonkinlainen muu tarkoitus sillä toiminnalla, kun tavallaan nimenomaan suomalaista lentotoimintaa tai muuta siviilitoimintaa häiritä. No jos puhutaan informaatiovaikuttamisesta, niin minkälaista informaatiovaikuttamista Venäjä harrastaa tällä hetkellä Suomeen? Nythän on yksi esimerkki se, että Venäjän Suomen suurlähetystö Twitterissä kehotti kansalaisia ja Venäjän äidinkielenä puhuvia ilmoittautumaan, jos he kokevat syrjintää tai vihapuhetta tai uhkailua. No Venäjähän on tähän toimintaan panostanut todella paljon ja niin kuin viime vuosikymmeneltä löytyy paljon esimerkkejä, joilla se on pyrkinyt vaikuttamaan vaikkapa Yhdysvalloissa presidentinvaaleihin, useampiin vaaleihin Euroopassa ja tällaiseen toimintaan. Ja sinänsä tämä Venäjän tapa niin kuin esiintyä kaikkien venäläistaustaisten suojelijana myöskin ulkomailla, niin se ei ole mitään uutta.
Suomessakin on ollut tällaista, muistetaan nämä lapsikaappausta-asiat, jolloin oli Venäjän puolta. Esitettiin viestiä, että Suomessa venäläistaustaisten perheiden lapset ovat vaarassa. Tällaista. Tämä ei ole mitään uutta. Tässä on tietenkin tärkeää toisaalta, että Suomessa kohdellaan kaikkia täällä olevia ihmisiä, niin venäläistaustaisia kuin muitakin asiallisesti ja miten syrjintää, koska sillä annamme sitten aseita tämän propagandakoneiston käyttöön. Mutta tässä olennaista on se, mikä Suomessa on hyvällä tasolla ja mitä on tätä myöskin vaikkapa kansainvälinen media huomioinut, tätä meidän medialukutaitoa, resilienssiä. Nyt täytyy todellakin pitää pää kylmänä eikä tavallaan lähteä tällaiseen toimintaan sitten mukaan. No onko Supo nostanut nyt valmiustilansa? No totta kai tässä tilanteessa niin kun me teemme kyllä todella paljon töitä. Se on tietenkin suhteellinen käsite, mitä tai totta kai ehkä niin voi sanoa, että totta kai tällainen tilanne sitten meidän toiminnan tasoa väistämättä nostaa. Olette nostanut teidän toiminnan tasoa? No tässä nyt ei ole mitään tällaista mekaanista, mutta se lienee itsestään selvää, että tällainen tilanne, jossa niin kuin 1000 kilometrin säteellä tästä paikasta käydään niin kuin laajamittaista sotaa, niin totta kai se meidänkin toimintaan vaikuttaa. No siis vastikäänhän Suomen poliisiin kohdistui myös turvallisuusuhka ja poliisiasemien eteen oli parkkeerattu panssariautoja. Niin mikä juttu tämä oli sitten? Siitähän poliisi on kommentoitavasta, siihen mulla on jo lisää kommentoitavaa sen osalta. Ei ole. Voitko sanoa sen, että tuliko se tieto Supolta ensin heille vai? En kommentoi sitäkään. Sitä et kommentoi. No onko Venäjän tiedusteluaktiivisuus Suomessa kasvanut viime kuukausien tai viikkojen aikana? Supon mukaan Suomessa on kymmeniä ulkomaisten tiedustelupalveluiden työntekijöitä ja Suomeen kohdistuu vakoilua teidän mukaan joka ikinen päivä. Kyllä, tosiaan me olemme todenneet aika johdonmukaisesti nyt pidemmän aikaa, että tämä Suomen kohdistuva laiton tiedustelu, vakoilu on ollut aika säilynyt korkealla tasolla ja näitä täällä toimivia tiedustelupalveluiden henkilöitä on varsin paljon, jälleen suurin piirtein sama määrä kuin kylmän sodan aikana. Ja sekin olemme todenneet, että 2 maata, jotka ovat kiinnostuneita Suomesta, ovat Venäjä ja Kiina. Ja tämä ehkä tyypillistä, no kaikki maat, ja viimein nyt Suomellakin on sitten tiedustelupalveluita tämän tiedustelulakien myötä, mutta tiedustelu tällaisena epävarmana aikana, niin sen tuottamaan tietoon, siihen panostetaan ja sitä arvostetaan. Ja tämä on erityisesti tällaisten autoratiivisten maiden tavallaan erityispiirre, niin Venäjän kuin Kiinan, että tällaista tiedustelutietoa aivan erityisesti arvostetaan ja sen hankkimiseen todella paljon sitten laitetaan myös voimavaroja. No miten paljon näistä tiedusteluupseereista on venäläisiä Suomessa? En ota tarkkaan niihin mitään tarkempaa lukumäärää, mutta tosiaan tämä yleisesti niin se määrä on siellä kylmän sodan tasolla ja 2 maata, jotka ovat kiinnostuneita Suomesta, ovat Venäjä ja Kiina. No siis minkälaista vakoilua he tällä sitten harrastavat ja keitä he vakoilevat ja miten? No nyt tietenkin viitattiin jo tähän kybertoimintaan ja kybervakoilu on sitten uusi ilmiö, tai ei nyt uusi ilmiö enää parikymmentä vuotta vanha vähintään, mutta Suomessakin viimeisen 10 vuoden aikana niin tämä ulkoministeriön verkkovakoilutapaus kuin nyt tämä viime vuoden eduskunnan tapaus osoittaa, että tosiaan täällä Suomenkin päätöksenteko kiinnostaa kybervakoilutoimijoita ja tosiaan aina tässä vakoilussa, niin puhutaan tästä kybervakoilusta tai perinteisestä henkilövakoilusta, tiedustelusta, niin siinä niin kuin ehkä tärkein kiinnostuksen aihe on tällainen valtiojohdon aikomukset ja suunnitelmat ja ennen kaikkea ulko- ja turvallisuuspolitiikan alalla. No nythän meillä on luonnollisesti, kuten kaikki tiedämme, kova keskustelu käynnissä meidän mahdollisesta NATO-jäsenyydestä. Tämähän nyt luulisi erityisesti olevan venäläisten kiinnostuksen kohteena. No tämä on tosiaan, se me olemme todenneet aiemminkin, että tämä Suomen NATO-suhde on ollut koko kylmän sodan jälkeisen ajan hyvin kiinnostava aihe Venäjänkin tiedustelulla. No mitä siinä sitten pitää ottaa huomioon, jos Suomen NATO-suhde on venäläisten vakoilun kiinnostuksen kohteena? No tässä tietenkin täytyy pitää pää kylmänä, että jos tilanne täällä tämä keskustelu johtaa konkreettisiin toimenpiteisiin, niin sitten varaudumme siihen, että tähän saatetaan pyrkiä vaikuttamaan ja sitten me pyrimme sitä vaikuttamista tietenkin torjumaan ja siihen vastaamaan. Tämäkin on jälleen asia, jossa tarvitaan koko yhteiskunnan tavallaan toimintaa ja jossa sinänsä niin kuin meidän lähtötilanne on hyvä,
kun Suomessa kuitenkin tosiaan ollaan oltu tähänkin asti hereillä tähän informaation vaikuttamisen osalta. No miten siihen mahdollisesti pyrittäisiin sitten vaikuttamaan? Mistä ihmiset tunnistaisivat sen, että tämä on nyt vaikuttamista? No tässä jo viitattiin tähän Venäjän lähetystön viesteihin. Tässä nyt tietenkin on tällaisen informaation vaikuttamisen tavallaan tapa on, sitä yritetään niin kuin tavallaan häivyttää ja saada se näyttämään sellaiselta, tai oikeastaan sillä pyritään usein luomaan tällaista epävarmuutta siinä kuulijakunnassa, että mikä on totta ja mikä ei ja tällaista. Tässä tietenkin on vain niin kuin tärkeää, että aina mietitään niin kuin uutisten ja sitä lähdettä ja arvioidaan kriittisesti sitä uskottavuutta ja muun tyyppistä toimintaa. Ja sitten tosiaan, jos tulee tällaista vaikuttamasta, niin sitten siihen viranomaisten tahosta tai muuten sitten sinne määrätietoisesti vastataan ja sitten kumotaan vääriä tietoja ja tämän tyyppisiä asioita. No, mitä nämä tiedustelutiedot on, jos ajatellaan vielä, tuossa alussa kerroin siitä, kun Biden muun muassa sanoi, että nimenomaan tiedustelutietoihin nojaten, että Venäjä suunnittelee tällaista kyberiskuhyökkäystä heidän infraan, niin mitä nämä tiedustelutiedot on? Mistä he saa tällaista tietoa? No, Yhdysvallat on panostaa todella paljon tiedusteluun suurvaltana, niin kuin kaikki suurvallat. Tämä tiedustelutietoa hankitaan hyvin monilla tavoin. Sitä hankitaan verkosta, sitä hankitaan tosiaan tällä henkilötiedustelun keinoin. Tämä yhteistyö, niin kuin vaikkapa läntisen maailman tiedustelupalveluiden kesken, on nyt entistäkin tärkeämpää ja se voidaan olla hyvinkin tiivistä, mikä on ymmärrettävää tänä aikana. Tämä on hyvin, ja tämähän on tietenkin ei ole mitään eksaktia tiedettä ja aika vaikeaa. Ja maailmasta löytyy esimerkkejä myös Yhdysvallasta, jossa tiedustelu on myöskin epäonnistunut. Mutta tässä nyt voimme todeta, että Yhdysvallat oli tämän hyökkäyksen laajuuden ja myöskin aikoina suhteen hyvinkin oikeassa. Niin, he olivat hyvin kartailla ja poikkeuksista oli se, että siitä tosiaan kerrottiin etukäteen. Minkälaisilla kantimilla Supon oma tiedustelu nyt on? No niin kuin totesin, niin on hieno hyvä tilanne, että meillä nämä tiedustelulait saatiin voimaan 3 vuotta sitten ja nyt me saimme lisää voimavaroja, jolla me niitä ruvenneet käyttämään Suomen hyväksi myöskin. Ja tosiaan tämä lainsäädäntö nyt on todella hyödyllinen ja ainakin itse kiitän sitä päättäjää siitä, että nyt meillä tämä laki on voimassa, joka on ajantasainen ja uskalla sanoa kyllä hyvin hyödyllinen Suomen kannalta tässä tilanteessa. Mutta että tilanne on hyvä, niinkö? No tilanne on hyvä, tietenkin tilanne on vaikea ja tosiaan niin kuin itse totesit, niin varmaankin kaikki ymmärtää, että tämän tiedustelutiedon merkitys tässä tilanteessa korostuu, jotta voidaan arvioida tulevia kehityskulkuja ja niitä arvioita sitten vaikkapa valtioille esittää. No NATOon liittyen vielä se, että Venäjähän on ilmoittanut useamman kerran ja esittänyt myös suoranaisia uhkauksia Suomelle, jos Suomi liittyisi NATOon, niin sotilaallisia kuin poliittisia kuin muita uhkauksia. Niin miten se vaikuttaisi sitten Supon toimintaan ja varautumiseen, jos niin kävisi, että Suomi jättäisi hakemuksensa? No tosiaan, niin kuin totesin aikaisemminkin, Suomihan on tältäkin osaltaan tästä turvallisuudesta huolehtinut. Sitten niin kuin totesin, tällä hetkellä tilanne on rauhallinen, koska Venäjän kaikki voimavarat on kiinni Ukrainassa ja osin omassa tilanteessa Venäjän sisällä. Mutta jos tämä keskustelu täytyy sitten jälleen varautua siihen, että tilanne voisi tulla asioita, vaikeita asioita Suomen kannalta eteen, niin kuin tällaisia on myös presidentti viitannut. Mutta et vastannut siihen, että miten se vaikuttaisi teidän toimintaan? No totta kai siltä kannalta voi todeta, että tämä niin kuin sitten tähän tyyppiseen toimintaan ja tähän asioihin meidän täytyisi yhdessä kaikkien muiden toimijoiden kanssa sitten entistäkin enemmän panostaa, se on selvä. Siihen panostaa. No miten sitten, jos ajatellaan niin päin sellainen skenaario, että Putin kaatuisi tai Venäjällä tulisi aika kaoottinen tilanne syystä tai toisesta, siellähän on todella talouspakotteet nyt purreet, niin miten tämä meidän rajatilanne, jos sieltä lähtisi paljon ihmisiä, tai jos Venäjä haluaa hybridivaikuttaa ja päästää sitä kautta sit Suomeen, niin minkälainen tuo rajatilanne on? No nythän rajatilanne on rauhallinen ja sinänsä tässäkin Suomessa on tässä tehokas viranomaisyhteistyö ja ollaan nyt jo varauduttu ja niin kun yritetään hyödyntää näitä aikaisempia oppeja vaikkapa sieltä vuodelta 15-16. Ja nyt näyttää hyvältä, että nyt sitten lainsäädäntöäkin
ollaan vähän muuttamassa, jotta entistä paremmin tällaisiin tilanteisiin oltaisiin varauduttu. Tämä on tärkeä asia. No Venäjältähän silloin tarvittiin Neuvostoliiton hajoamisen jälkeenkin odottaa, että oli isoja määriä pakolaisia, mutta se ei koskaan tapahtunut. Mutta tietenkin täytyy viranomaisten olla valmiita kaikkiin vaihtoehtoihin. No mitä sanot siihen, venäläiset ovat hankkineet täältä kiinteistöjä ja maaomistuksia jopa strategisilta paikoilta, niin mitä ajattelet tästä tilanteesta ja jatkosta näiden suhteen? No tässäkin on hyvä, että tähän on säädetty lainsäädäntö, että on tämä menettely tästä kiinteistöomistuksista, jossa puolustusministeriö ja muiden viranomaisten kanssa, me mukaan lukien, sitten tutkii tällaisia kiinteistökauppoja ennen kaikkea tällaisten strategisten kohteiden äärellä. Ja sama koskee näitä yrityskauppoja. Eli meillä on nyt jo lainsäädäntöä voimassa ja hyvää viranomaisyhteistyötä tässäkin. Ja hyvä, että sitäkin tarkastellaan, pitääkö sitäkin vielä lainsäädäntöä muuttaa. Vaikkapa niin, että voitaisiin katsella laajemmin näitä kansallisen turvallisuuden uhkia näiden kiinteistöomistusten osalta, eikä pelkästään tavallaan maanpuolustuksen tarpeita. Mikä on oma mielipiteesi? No, mielestäni pitäisin tätä ihan hyvänä muutoksena ja tiedän, että tällaista kyllä tuolla ministeriötasolla keskustellaan. Allegro-juna on tuonut nyt Venäjältä paljon ihmisiä Suomeen ja Supokin on sanonut tässä useamman otteeseen, että ei tarvitse syyllistää heitä, että suuri osa ei jää tänne ja jatkaa muualle ja viisumit on kunnossa. Niin tiedetäänkö kuitenkaan ihan täysin tarkasti, että ketä sieltä tulee Suomeen? No tosiaan tässä nyt oli itse mainitit useamman seikan, eli tosiaan on nyt ensinnäkin nämä matkustajamäärät ovat edelleenkin normaalitilanteeseen verrattuna hyvin pieniä. Nyt on tilanne se, että Venäjältä tämä taitaa olla ainoita reittejä, tällainen nopeampi tapa ja julkinen väline, jolla pääsee Venäjältä Euroopan alueella, kun lentoliikenne on pysähtynyt. Tosiaan kaikilla henkilöillä täytyy olla viisumi ja se viisumimenettely, siinä arvioidaan sitä maahantulon edellytyksiä. Eli lähtötilanne tai tämänhetkinen tilanne on näistä mainitsemasta seikoista niiden takia kuitenkin hyvä. Totta kai tässäkin asiassa ei pidä tuudetta siitä, että tavallaan tästä ei voisi olla mitään negatiivisia vaikutuksia. Ja tosiaan kyllä totta kai tässäkin viranomaiset ovat hereillä. Sanoisin tähän loppuun vielä, totta kai eurooppalaisia ja suomalaisia huolestuttaa erittäin paljon tällä hetkellä tämä tilanne. Niin miten tässä tavalliset kansalaiset, miten heidän tulisi varautua? Puhuttiin erilaisista uhkista tässä nyt, mitä mahdollisesti voisi kohdistua Suomeen. No tietenkin nyt tosiaan ei tämän kannata kenenkään koko elämää antaa nyt sitten tavallaan suistaa niin kuin huolehtimisen tielle. Tällainen järkevä varautuminen ja miettiä tosiaan omaltakin kannalta niitä asioita, mitkä siinä varautumisessa on tärkeitä. Tosiaan se voi vakuuttaa, että täällä niin Supo kuin kaikki muut viranomaiset ovat hereillä ja teemme tosiaan joka päivä niin kuin aamusta iltaan töitä sen eteen, että ollaan hyvä tilanne Suomessa edelleenkin säilyy. Mutta sinä sanot, että tilanne on tällä hetkellä hyvä. Tilanne on tällä hetkellä rauhallinen sen takia, koska Venäjä tosiaan nyt sen kaikki voimavarat on kiinni Ukrainassa, niin sotilaalliset kuin vaikkapa tällaiset kybervoimavarat. No, pidätkö todennäköisenä kuitenkin sitä, että Venäjä saattaisi tällaisia kyberiskuja tehdä Suomeen? No siihen meidän täytyy olla valmiita, jos tilanne muuttuu ja jos Venäjä vaikkapa tällaisia pyrkisi Suomeen suuntaamaan. Mutta osaatko sanoa sitä todennäköisyyttä? No en ole ennustajana ammatissa, mutta tosiaan kaikki meidän täytyy varautua kaikkeen, se kuuluu meidän työmme. No onko paljon sellaista, että on pystytty ikään kuin estämään, mutta me emme edes tiedä tapahtumista? No tämä on se meidän toiminnan luonne, eli epäonnistumiset usein uutisoidaan näyttävästi, mutta onnistumiset sitten niistä nautimme tuolla viraston sisällä. Te ette tiedottele niistä sitten. Minä kiitän oikein paljon tästä haastattelusta ja toivotaan, että rauha palaisi. Toivomme sitä. Kiitos. Kiitos.